Mistä sä toivoisit siivon, että nämä koti-MM-kisat jää ihmisten mieleen lopulta? Kyllä mä toivoisin, että se peli nousisi lopulta keskiöön ja sitten tulisi jotain hienoja pelaajatarinoita siellä kasvua, joukkueiden kasvutarinoita. Entä siitä mitä ajattelet? Mä odottaisin sellaista, että toi jääkiekko alkaisi räiskymään myös siellä kaukalossa, että siellä uskallettaisiin yrittää jotain, mistä se maksava asiakas kuitenkin on ne tullut katsomaan. Jääkiekko on kuitenkin se sirkuselementti, mikä pitää muistaa, ja pelaajien pitää pystyä antamaan myös sirkushuvia. Mä toivon, että joku pelaaja astuu esiin ja ottaa tämän niin kuin myös viihteen kannettavaksi näissä kisoissa. Jotenkin mä ajattelin, että olisi hauskaa, että tämä kaikki muu ylimääräinen, voisi sanoa ulkojääkiekkoilullinen kohu, laantus tästä, ja sitten ihan ne perusarvot, mitkä aina ollut MM-kisoissa pinnassa. Niin se taas nimenomaan vaatii sitten yhden yksittäisen kovan positiivisen suorituksen, joka saa unohtumaan nämä negatiiviset asiat. Ihan varmaan. Ja sä oot mieltä muuten Siivonen siitä, että onko nyt kaikki toivo mennyt, kun tää on jotenkin tää jääkiekko touhu on mennyt niin törkeällä tavalla ahneeksi ja jotenkin se tunkee tällä hetkellä, ihmiset luotaa pois, niin pitääkö nyt olla oikeasti huolissaan? Kyllä mun mielestä pitää olla huolissaan, että ei tavallinen kansa kestä määräsi enempää sitä, että herroilla on suhteellisuuden taju kadonnut ja jääkiekosta tulisi tämmönen eliittilaji. Onneksi on kuitenkin olemassa vielä tahoja suomalaisessa jääkiekossa, jotka osaa ajatella itsenäisesti, osaa olla aitoja ja uskaltaa ilmaista oman mielipiteensä. Niin kuin sellainen nettisivusto kuin jatkoaika.com.